Mistä sä tulit? Parakin. Tosta on ollut juttu, että tää saattaa pettää meidät. Tästä on ollut juttu, että toi saattaa pettää meidät. Okei, nyt se alkaa. Live-eventti. Siis on kakkosen loppu-eventti. OG-raketti on tuolla. Me ollaan Q-basissa. Nyt on aika! Nyt on aika! Me ollaan tässä mekkassa, me ollaan tässä robotissa. Tämä pitäisi olla törkeen makeen näköinen live-eventti. Nyt alkaa. Okei. Okay. Let's go. Let's go. Let's go. Kama. Anna vaan, anna vaan, anna vaan! Hyjet, okei. Okay. Tää saattaa olla se mieppinen. Tää saattaa olla eeppinen. Pog. Laitakaa tykkää, jos alkaa kanava, käykää mistä korja karpeus Fortnite, se on meitä Fortniteen! Kun seuraava season tulee. Varmaan saa kans jakokarva tilaille. Siinä se on, siinä se on. Ja ei ku työstää, ei ku työstää pojat. Me tapetaan kaikki. Me tapetaan koko Fortnitein planeetta. Me räytetään se koko pas. Tuolla, tuolla, näettekö? Tuolla oli se luuppi. Tuolla oli se luuppi. Okei, okay, mä oon edessä. Pitää vaihtaa kyllä tähän superjuttuun. Mitä, toi yks juttu vai merikki? Okei. Okay. Hakataan, hakataan. Me mennään sinne zero pointti. Joo, hakkaa, hakkaa. Tohon noin, tommoset noin. Naps! On se helppoa. On se helppoa, kun meillä on Guard Squad inessä. Pääpaikka lähet... Oh, mutta onks mit alas? Mikä toi on? Toi on se UFO! Toi on se UFO-mesta, mitä vitsii? Minkä tyyppinen? Tästä tulee selittää Fortnite Storylineistakin varmaan törkeen paljon nytte. Siellä on meidän mappi. Tuolla näkyy. Mikä paikka meidän mapista tulee tuhoutumaan tässä eventissä? Tulee niin tuhoutumaan joku paikka. Älä vaan crashlandää. Älä vaan crashlandää. Mä haluan pysyä elossa, liide. Tää hervottoman kokonen. Tää hervottoman kokonen jotenkin. Ja eikö tappelemaan? Ketä vastaan me tapella? Hit the collider. Mennään, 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 mennään. Joo, pitäis olla boksissa jo. Pitääks me tuhota nää suoja? Joo, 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 joo. Ja kaikki paskat sieltä. Räjähti. Seuraava kohetta, seuraava kohetta. Kato. Meikä klearaa, meikä klearaa. Tuolla toi jättitankki ihan oikealla nurkalla. Mitä on vitsiä, täällä on vaikka minkä tyyppistä. Tohon noin. Sitten seuraavaksi tohon noin vaan. Okei, okay, no sekin onnistui. Mitä sää tää on? Ois paljon tankit näin helppo ottaa tossa in-gameissä näin muutenkin. Tosta pari supergranuu. Näin, 200. Chatti, chat! Mitä mun tiimeläiset tekee? Ne on ihan väärää paikkoa. Ne on vuorma pannu selkeästi. Ja uutta boksia kohti. Uutta boksia kohti. Sekin on tuhoutunut sieltä. Okei, okay, me ounataan, me ounataan. Mitä vittua? Mitä vittua? Mikä toi on? Ei herra jumala. Smash. Mä rämpää, mä rämpää, mä rämpää, mä rämpää. Vitu ne puokkaa. Vitu kusie puokkaa. Jäi. 200. Ja full ränni tohon noin. Jäi. Okei, okay, raketti myös tehty pelastimme. Ja toinen raketti. Okei, okay, me pelastimme taas. Mä oon niin hyvä jotenkin tässä. 200. Pitäis ampu tonne noita. Tuolla on pattelepu. Ui juku, näittekö tuolla on ihan oikea sylännyr. Hyi vittu mä. Okei, okay, tää on mun peli. Huomaa, että ennenkin pelattu Mario Karttia. Ei herra jumala. Mitä vitsiä? Mun tiimi trollaa mua, chatti! Mä otin ihan paskat tiimiläiset! Mä otetaan vitusti damagee! Mitä vittua?! Me hävitään! Kustiks jos live-eventti?! Mun tiimi trollaa! Mä en tiedä mitä on auttaminen! Critical! Mekka! Kuka meille tulee auttaa? Me tarvitaan apua. Kuka auttaa? System critical. Kuka? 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 Oh.
Plastic Spiel just mun elämän. Saadaanko me huomea tässä lubarekasta? No niin, nyt kukaan ei jafkaa. Hyper jafkaa! Hyper, mitä sä teet? Älä trollaa. Jäi! 200. Okei, no niin, me pitää tuhota toi suojakenttä. Ei vitsi raketit. Oho, 200. Okei. Mä ammun noita alhaalla olevia, ampukaa te... Okei, mä ammun noita raketteja, mikä tulee meihin. Hyi vittu, nää kaikki jää. Okei, mä suojan raketeilta. Tuolla on mekkaki. Supersuoja. Jää, 200. Mulla on niin softtari. Jäi. Voi vitsi raketit. Okei, raketteja enää tuu. Nice. Pitää mennä. Pitäis olla boksissa niin sanotusti. Supermiekka. Ei ollutkaan. Minkä näköinen oikee? Star Wars seasoni tulossa. Mä olisin ehkä toivonut, että Seventis on vähän enemmän cutsceneja jotenkin. Tää on tämmöstä loput tuota rännäämistä, mutta niinku saadaanko me jotain eeppistä tähän vielä? Niinku tässä pitäisi olla loppuhuipentuma. Näyttääks tää, miten meillä toi mappi tulee menemään seuraavalle seasonille tai jotain? Antakaa meille jotain kivaa. Antakaa meille jotain herkkuu tähän. Jotain herkkuu. Meidän mahdollisuus. Tapa se. Smash. Perk Mount Morage. Äänestää low ground. Noni! Hyvä. Hei. Aa, se lipsahti! Mä lipsahin! Oli pahus. Can you hear me? Anybody hurt? Broidi. Kui vitun iso tää mesta on. Onks tää sijainti ensi seasonille? Okei, tää raivottamaan. Juoskaa. Mä menen sua enne. Okei, mä näytän suuntaa. Ei vittu! Piti mennä. Skari takaisin seuraavalle seasonille! Let's go! Pystyykö mä vaihtaa pumppua? En pysty. Mennään. Työstäkää. Missä vitus? Tos. Työstäkää. Skari seuraavalle seasonille takaisin, pojat. Onko se varmistettu? Tuleeko pumppu? Okei, saadaan seasoni, saattaa olla poppi. Rock Dwayne Johnston. Okei, hyperiräyttää. Zero pointti. Okei, nyt alko tapahtumaa. Toi on niin järjäs, mun kaverit on käynyt tuolla. Okei, uskallaks mä... Okei, mennään. Pitäis olla jo. Okei, back up! Mä myyn tiimiläisiä. Eikö se jotenkin mennyt, että naiset ensin heikolle jäillekin tai jotain tämmös näin. Tiimiläisiä sama. Ja menoks. Okei, hyvä clean up. Mennään millä movementillä. Mä en pysty vaihtamaan asetta. Hyi vittu. Broidit, pitää mennä! Jälkeen jäänyt juikki. Jaks mä kuollaan kohta tänne, koko tälle jutulle täällä. Tää siropointi kohta hakkaa meitä, tää kohta syö meijät aamupalaks. Täällä on ihan sikana broidei. Mennään, pitäis olla! Tuliko päästä Dr. Job? Mikä siinä oli? Mennään. Hyperi, näytä. Tankki. Odota. Okei. Pausi. Slowni. Älä vaan. Hakkaa myös sitä. Kunno hyvä, tapas se vasikka. Kyllä nyt yhden tommosen Sloaniin saa hakata. Kuka tätä ohjaa? Paragime.
Geno, toi se kaikista pahin, toi se IO-johtaja. Geno! Tätä odotat vaikka kuinka monta seasonin kuullaan tosta. Tapan hyperi. Täh? Pitääks me ottaa teikauttaa zero pointti? Joo, toi on muuten mahdotonta. Okei, okay. lamput, hakakkaa. Reloading! Sampu, saa työstää. Mitä tällä formaapilla nyt tapahtuu, kun me ollaan pois tästä loopista? Käsi pohjaa meitä, Aladdin. Me ollaan niin hyvä squadi jotenkin. Me voitettiin koko Fortnitein tarina. Me ollaan. Ollaanko me toisessa ulottuvuudessa? Ollaanko me Zero Pointista pois nytte? Jeps. High five. Come on, seuraa seasoni. Näytäksä meille mapin? Ja musta aukko. Taikasieni. Hype. Käykää pistää koodia karkemmas Fortnite shoppiin, kun lataatte huomenna Fortniteen. Nyt tähän mappiin sunnuntaina. Mä veikkaan, että iltapäivällä noin 1-2 aikana pääsee pelaamaan suurin piirtein. Pistäkää koodi karkemmas Fortnite shoppiin, kun meitä Fortniteen, vaikka mitä ostaiskaan. Mut erityisesti, jos me näette palvelassa ostaa, se oikeesti auttaa mua tosi paljon. Jos käytä pistämässä koodi karkemmas Fortnite shoppiin ennen kuin mahdollisesti ostaa palvelassa jotain muuta. Vaikka mitä ostaiskaan. Näkyvänä päivittää, kun mä tyyppisesti korjaa pistää, joka mies laittamassa. Mä olisin ehkä toivonut vähän enemmän noita cutsceneja, vähän semmoista niin kuin cinematicia, semmoista vähän niin kuin semmoista efektiä vähän enemmän, mutta no, tuossa pääsin niin kuin työstämään. Siis voi olla, että mappio näyttää aika eriltä. Tätä me pelattiin Skarilla. Mä uskon, että Skari tulee takaisin. Pumppu toivottavasti myöskin tulee takaisin.